oli kollaallakin. Kuka kerrankin vihollinen hyökkäsi? 1, 2, 3, 4. Olkaa hyvä, myykää pullo olutta. Pääparkani kirkuu kivusta. Ei oo rahaa, laittakaa mun pikki. Maksan myöhemmin, kun saan rassua. Kaverit, tarjotkaa mulle pitkä. Hei! Pari on pystyssä, kyllä jo ennestään. Ettekö tarjoa, oottepa vittumaisia. Pakko saada alkomahoolia. Loppu se vittuilu, tai se pannaan loppumaan. Loppu se vittuilu, päädytään toisiin toimenpiteisiin. En itse kyllä muista mitään. Kuulin hakaneeni vaimoni ja työtoverini. Haukuin ihmisiä, hajotin paikkoja. Portsarilisti, poliisi vei. Mutta Loppu se vittuilu,